Minun kirjan nimi on Viittaritarit. Kirjan on kirjoittanut Harri Istvanmäki. Kirjan päähenkilö on Janne. Janne on poika, joka lyö vetoa, että uskaltaa olla kauhean talossa. Hän myös muuttuu supersankareksi, kun hän pukee viitajanaamion. Janne alkaa miettiä, kannattaako mennä kauhean talon sisälle. Mutta hänen apakissansa hyppää kauhean taloon sisälle. Jannen on mentävä perään, mutta talosta kuuluu kolinaa, mitä hän siellä on. Tästä alkaa ihmeellisten tapahtumien värittämä seikkailu. Minun mielestä kirja oli kiinnostava, koska se oli jännittävä ja omituinen. Kirjassa liikutaan kauhujen talossa. Tässä on kuva kauhujen talosta. Kirja oli jännittävä, koska siinä tapahtui omituisia juttuja. Kauhujen talo oli omituinen. Talo oli rakennettu suolle ja se vojasi pikkuhiljaa suohon. Kirjassa oli paljon mukavia asioita. Esimerkiksi kirjan yksi henkilö oli hauska, koska hän ajatteli koko ajan vain ruokaa. Minun mielestäni kirjan paras henkilö oli Nöpö. Nöpö oli paras, koska hän on kissa ja touhusi kaikkea erikoista kirjassa. Tässä on kuva Nöpöstä. Kirjan lopetus oli tylsä, koska olisin toivonut, että kirjan henkilöt olisivat löytäneet etsimänsä asiat oikeasti. Kirja oli mielenkiintoinen, enkä olisi muuttanut siitä muuta kuin keksinyt siihen paremman lopun. Suosittelisin kirjaa kaikille, koska se sopii kaikenikäisille. Luen lopuksi lyhyen pätkän kirjasta. Toivottavasti saan muutkin lukemaan tämän mielenkiintoisen kirjan sen avulla. Kun pääsin metsätielle, puin viitajanaamion ylleni ja muutuin koululainen Jannesta sankarihahmo Viitaksi. Kauhujen talo oli rakennettu saarelle, pienen lammen keskelle. Jostain syystä tornitalon rakentaminen oli jäänyt kesken. Ja se seisoi nyt ylhäisessä yksinäisyydessä kaupungin joutomailla. Ehkä ihmiset eivät halunneet muuttaa näin synkkään ympäristöön. Puut olivat karistaneet lehdet oksistaan. Ilta-aurinko punersi mataralla riippuvat pilvet. Maisema teki mieleen surulliseksi. Hiljaisuus tuntui uhkaavalta. Nöpö nuuski ilmaa. Tässä oli minun kirjavinkkaukseni.